La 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 la. Onko se Heli Soilasta tietoa? Ei. Hienosti. Hienosti. Na, hyvä. Laulas nuunu. Lullu. Hyvä, Hienosti. Ihaha. Hienosti. Ihana, onhan ratsastaa. Juokse hepo hiljaa, nappis hiljaa, nakka, kevyt kallis taakka. Rattattaa, hyvä. Ihanaa, rattattaa. Ihanaa, onpa rattattaa. Oho, nyt menee. Oho, päälle. Se on videossa, ei kannata pistää sitä. Ei se me pappa kiristi ne kaikki, että se saa. Niin. Niin ne on videossa nyt. Ai. No. Ne laittoi toinen vaalityttö. Se laittoi